Voi sanoa. Mä voin muutkin teistä astatella. Eli mulla on tässä Meriteijon pääkokki täällä, taikka ruokalan omistaja, kahvilan, mikä tää nyt on, kuppilan omistaja. Kyllä, Toni, täällä näin, laulava kokki. Tai miten sä oot sanonut, onko se Toni, chef? Se on lauluharjoittelija ehkä. Niin, okei, okay. Mutta sä oot laulanut kaikissa ravintoloissa, missä sä oot, niin aina. Kyllä, näin mä olen nähnyt. Vielä saanut maksua. Parhaat tipit sain, kun yksi asiakas sanoi, antoi minulle 20 ja sanoi, että olen vartti hiljaa. 8 minuuttia pystyy lopulta olemaan. Okei, okay, selvä. Joo. Juttu. Hei, mä kysyn, kun tää tulee nyt YouTubeen, tervetuloa vaan tälle YouTube-kanavalle. Are you listening? Niin kyselen, eli tämä on Esko TV, missä ollaan nyt, niin miten menee ja millaista fiilistä on ollut tämä kausi nyt? Joo, tämä kausi on ollut vähän ailahtelevainen, okay. Kelien suhteen, että sanotaanko ollut vähän huono keli ja ollut niin. Jonkun verran porukka ollut, kyllä, ja heti huomaa meillä, että sen kun kaupunki tulee lumi. Joo. Silloin meillä on enemmän porukkaa. Aivan, kun kaikki niin. Luulee, että täällä ei ole lunta. Kyllä. Kyllä. Valvotaan kotona verhot ja katsotaan, että on vihreä nurmikko, niin ymmärretään. Puolen tunnin päästä, tunnin päästä on niin loistava trin. Aivan, kyllä. Tämä on tietysti niin toivotus. Tässä näkyy vähän tätä tarjontaa. Nämä on nyt tätä viinilonkeroa ja tuota puolta. Ja tuolla on ruokalista. Ruokalista sitten näkyvissä ja tuossa on lastenruokalista tuossa alempana, niin ei muuta kuin hei, toivotetaan tervetuloa porukkaa tänne ja toivotaan, että tämä jatkuu vielä tuonne maaliskuun loppupuolelle. Kyllä, tämä me toivomme. Joo. Me ollaan täällä, tämä on 16 kausi minulla ja Staffanilla, kun ollaan täällä yrittäjiä. Okei. Joo. Tässä me ollaan oltu, niin kesät ollaan Suomen linnassa, niin otetaan pizzeria Nikolaan. Ai totta, sä oot mennyt sinne nykyisin. 6.4. avataan siellä. 6.4. Suomen linna. Joo, missä päin siellä? Tämä on muuten mikä... mun syntymävuosta 95. Okei, okay, joo, sen takia se kuuluu täällä tosi joo, usein. Kyllä. Ja sitten se on se Suomen maailmanmestaruusvuosi. On se on kanssa, joo. Se on tärkeä, kun se on mun syntymävuosi. Hyvä, kiitos sulle. Kiitoksia sulle ja nyt sä saat pääsee asiakkaat palvelemaan. Elikkä meillä tässä, tervetuloa kanavalle, meillä on täällä tämän Meriteijon ravintolan tai ruokapaikan tai pupinnin kuppilan kokki. Oletko se pääkokki vai minkälainen kokki se oli? Joka paikan höylä. Joka paikan höylä, niin, kyllä, kyllä, joo. Ja viet ruokaa tuonne pöytiin ja kokkaat kaikki ja teet paistat, joo. Mikä sun mielestä on kivointa tehdä täällä näin niin kuin ihmisille? Millaista ruokaa sä teet mielellään? Tehdään makkaraperunoita, kanakoita. Ne on eliten. Okei. Se on se pääjuttu. 90% mitä menee. Kyllä, kyllä. Just joo. Juu, täällä niin erikoista tarvitse. Ei tarvitse niin kuin sellaista. Vauhdilla menee kaikki. Kaikki rasvat kautta. Siinä ihmiset tykkää. Just joo, kyllä, niin. Kyllä. No, urheilemassa ja sitten avulla. Aivan, joo. Oletko kauan ollut täällä? Totta. No se 16 vuotta. Ai sä oot kanssa ollut 16 vuotta täällä. Niin. Se on niin. Niin, eli sä meet Tonin kanssa myöskin sen Suomen linnaan sitten. Joo, siinä yhdellä. Mikä se teidän ravintolan nimi on? Se on Pizzeria Nikolai, se on siellä Kustaan miekan päässä. Aha, okei. Okay. Lähellä rantaa. Siellä toisessa päässä. Onko se lähellä näitä rantakallioita jo? Joo, siis me ollaan niinku periaatteessa, kun Suomen lennossa tullaan HSL lautalle, me ollaan toisessa päässä. Ai ihan toisessa päässä? Okei, okay. Eli pikkusen kävelystä. Niin, pikkusen kävelemistä, mutta hieno, kyllä, nimenomaan näin. Ei muuta kuin toivotetaan, ja teillä alkoi 5.4. sielläkö se oli? 4.6. 4.5. 4.5. 6.4. 6.4. 6.4. Joo. Ehkä löydetään perille. Ehkä te löydätte perille, joo. Joo, selvä. Kiitoksia sulle ja palaillaan. Kiitos. Moi moi. Täällä on jonkun myssy jäänyt tänne. Joo. Eikä mitään hirveätä ruuhkaa ole tässä nappulahissimäessä. Ei olla. Äskettelemässä rajankoikien kanssa. Ei vielä aurinko oikein tuu näkyviin, mutta ihan kivat pikkumäen laskettelut täällä. Kind of
time, no limit, I'm right.